Oikein hyvää joulukuun 16. päivää tänään keskiviikkona ja tervetuloa joulukalenteriin. Meillä on tänään vuorossa tämä 16. luukku ja sieltä me katsomme, mitä siellä sanotaan. Ja siellä lukee, että ensimmäinen korinttolaiskirje ja 14. luku jae 26. Ja sen me etsimme täältä Raamatusta ja luemme. Ja siinä sanotaan näin. Kuinka siis on, veljet, kun tulette yhteen, on jokaisella jotakin annettavaa. Millä on virsi, millä opetus? Millä ilmestys, mikä puhuu kielillä, mikä selittää. Kaikki tapahtukoon rakennukseksi. Ja meillä on tässä tänään vieraana Kyösti, joka on saanut Jumalalta monenlaisia palvelemisen lahjoja. Ja olen ajatellut monta kertaa, että sellaisille sisarille ja veljille seurakunnassa, ketkä niitä ovat halukkaita käyttämään, niin Jumala niitä myöskin runsaasti antaa ja saamme kohta nauttia tänään yhdestä lahjasta, joka Kyöstillä on ja jota hän on käyttänyt jo kymmeniä vuosia sitten ja edelleen käyttää. Huomisessa joulukalenterissa on Jumalan luomakunnan monipuolisuus jälleen esillä ja siellä on selvästi esillä myöskin se, että kun Jumala on jotakin luonut, niin hän myöskin pitää siitä huolen ja kannattaa huomenakin pysyä linjoilla, mutta nyt me annamme Kyöstille vuoron. Niin, olen Kyösti. Tervehdys kaikille. Joulukalenterihan on yleensä täynnä yllätyksiä ja nyt on minun vuoroni yrittää sellaista järjestää. Minulta kysyttiin tähän kalenteriin, että voisinko soittaa instrumenttimusiikkia trumpetilla. No, trumpetisoitosta on varmaan parikymmentä vuotta aikaa, että olkoon se nyt siellä, mutta onhan näitä instrumentteja, kuten tämä baritoni. Soitan tässä aluksi kaksi laulua. Ensimmäinen vanha saksalainen joululaulu, kun joulu valkenee. Ja toisena sitten vielä vanhempi ranskalainen joululaulu, Heinillä härkien, joka on jo sävelletty 1684. Nämä molemmat lauluthan vievät meidät seimen äärelle ja siellä seimessähän meille syntyi vapahtaja. Ja se vapahtaja on myös minun vapahtajani ja minun pelastajani. Ja sitten ne instrumentit, niin täälläkin näihin lauluihin kaivaa täältä takataskusta instrumentin esille. Tämä on tämmöinen huuliharppu, monipuolinen. Täällä on duuripuoli ja mollipuoli. Soitetaan ihan ensimmäiseksi tämä duurilaulu.
ajattelin soittaa upean laulun Oi jouluyö. Tämähän on Adolf Adamsin 1850 tekemä laulu. Adams oli pariisilainen säveltäjä ja säveltäjän opettaja. Tämä vie jouluyöhön meidät tämä sanoma tässä laulussa, mutta erityisen voimakkaasti tämä kehoittaa meitä kiittämään siitä rauhasta, jonka vapahtaja on meille tuonut. Oh.